Tarvitsin yksityisopetusta, koska halusin saada varmuutta englannin kielen puhumiseen. Lisäksi mun omista englannin tunneista on todella kauan aikaa, jos yliopisto-opintoja otetaan huomioon. Opetuksessa oli loistava kannustava ilmapiiri, jossa oli turvallista harjoitella. Yksityisopetuksesta sain varmuutta ja rohkeutta puhumiseen, mutta myös kävimme asioita läpi, jotka liittyvät mun urahaaveisiin, esimerkiksi työelämään liittyvään sanastoon. Valitsin juuri TriCampsin, koska minulle on tärkeä mahdollisuus opiskella verkossa oman elämäntilanteeni takia. Yksityisopettajani Petri Ilmonen oli aivan mahtava. Hänellä on vahvuusperustainen ote ja ratkaisukeskeisyys näkyy ja hän huomioi myös minun jännityksen. Suosittelen ehdottomasti TriCampsia kaikille, jotka ovat kiinnostuneita kehittämään englannin kielen taitoaan. Parasta on se, että kaikilla on mahdollisuus aloittaa omalta taitotasolta ja mahdollisuus oppia lisää. Sydämellä tehtyjä.